Ja tervetuloa Roits Vlogsiin, ja tänään pelataan Alan Wake. Vanha peli, mutta haluan kokeilla, koska se on jäänyt kokeilematta. New game, aloitetaan tosta. Pannaan normaali. Mä kokeilin tätä aikaisemmin, niin mulle ei näy jostain syystä nää helvetin videot tässä. Tässäkin pitäis. I could hardly stand my feet. Okay. Nothing happened. Mitä helvet? Look up, the light turns on. Ihan hyvä. No niin, ja sit mennään eteenpäin. Osaisin sprintata heti. Näpäkkää. Mikä tämä on? I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there. Jotain tärkeää ottaa majakassa. Get to the lighthouse. Checkpoint reached. Äkkiä, ei saatana, äkkiä karkuun. Hyi helvet. Miks sä tää juokset? Voi vittu tätä jätkää. Ei, tiputin itseni. Get to the lighthouse. Tuleeko persessä kiinni? Ei tuu kettä. Space the jump. Okei. Okay. Mitä? You can dodge enemy attacks. Shift. Iske vaan paska. Oi! Melkein. Tuli lähellä. Try it again. Come on, bitch! Fight! Fight, motherfucker! Fight with me! Ha! Who's the boss here? Who is the boss here? Get to the lighthouse. Ovet auki. Juokse, juokse, harakat lentää. Ja taas. Juokse, saatana! Mitä nyt? Mihin pitää mennä? Tuolla. Tänne. Juokse, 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 juokse. Miks sä jaksa juosta tää läski? Voi vittu tätä jättää. Juokse! Juokse, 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 juokse. Jaksaa, jaksaa. Jaksaa, jaksaa. Miksi mun tietokoneesta lähtee näin kova ääni? En tiedä. Mitäs nyt? Mä kuulin telkkari äänen, mutta toi telkkari ei lähtenyt päälle. Mulla ei toimi nää videot todellakaan. Mikä kirja? Vittuun täältä. Hyi! Äkkiä pois täältä! Ei! Mitä tapahtuu? Hyi! Get to the lighthouse. Follow the light. Voiko mennä yli? Ei. You are hurt. You should go into the light. You are only safe there. Safe heaven. After focus. Onks mä nyt terve? Onks toi mun vitun health mittari? Kai se on. I have something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? En ymmärtänyt helvet. Follow my light. Ton ymmärsin. Follow my light! I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous here.
Opettaako tämä nyt muuten? Teach you. Mitä? Mitä tuolla on? Ota se! Suukko tulee! Ei se tuu. Ota nyt äkkiä sitä perkele. Häh? Mitä tässä nyt pitää tehdä? Ota tuo! Mä haluan ottaa revolverin ammuksia! Vittu! Boostia! Aha! Mitä? Loppu patterit! Guu! Räjähti perkele! You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't see him. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. Gun. No nyt on gun. Sitkö mä voin ottaa vasta noi panokset? Bull fuck you, motherfucker! Fuck, fuck! Kuolee tommoset paskat. Missä ne panokset on? Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now. Mihin lähti unille? Nightmare. A terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. Okay. Mitä? Nytkö minä sain revolverin panokset? Tuumikaa. Ai! Come on! Fuck you! Fuck! Mitä? R. Lata sitä asetta! Se tulee! Ammu se! Yeah! Nyt lataa. Juoksee, juoksee! Voi jumalauta, mikä runkkari! Haasta vittu! Oi saatana! Vittu näitä jätkiä! Back! Väistä! Miten se oli totkeä? Totkeä nyt! Lataa sitä panosta! Fuck you, motherfucker! I'm gonna kill your motherfucking head! Miks ne ei kuole? Kuole. Yes. Yeah! Nyt patterit vaihtoon. Viimeinen patteri. Siistii. Reload. Okei. Mulla ei pattereita. Hyi. Mitä tuolla on? Flare gun ammo. Flare gun. Mistä se vaihtaa ton? Kolmonen. Ykkönen, kolmonen. Ykkönen. Flare gun. Pakko testaa. Ei kolmea. Flare gun. Fuck you. Mennään. Nää on hyviä. Pakko säästää niitä. Otetaan tää normi. Ei nyt. Juoksu. Nyt taas sieltä kymmit! Helppo. Ei! Voi jumalauta! Tästä onneksi, ei kovin kaukaa. Ai kaikki uudestaan, saanko mä näin kaksinkertaisena? Mitä? En tiedä, nyt mennään. Nyt tulee ne kolme. Okei. Okay. Ei, multa menee sama yksi panos näihin. Fuck. Lähtee vittuun tommoset kusipäät täältä nyt. Tosta nousee yksi. Tipu. Miksei se tipu? Fuck, se ei ota osumaa ennen kuin se on tällä valolla näytetty tarpeeksi kauan. Vittu, mä oon tyhmä. Lighthouse. I can keep this up. Lighthouse! Run!
Ui! Eipä osunut. Pretty cool, huh? Siellä se hohtaa lighthouse, lighthouse! Ja lighthouse! Jaksaa, jaksaa! Huhhuh. Tämmönen oli ensimmäinen osa tätä Alan Wake-sarjaa. Katsotaan, milloin tulee seuraava jakso näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.